No moro. Mulla olisi tästä tämmönen video, että niin, tuossa puhuttiin aikaisemmin tässä sun vastakytkennässä, että on toi resettipainike tuolla. Niin, jos tuossa laittaa nyt koneen päälle, ja mä olin tehnyt näin, että mä laittan tuossa lämpärillä sitten tuolla sen semmosen asentoon, että se on vähemmän kuin tuohon koneeseen nyt menee. Niin, sit kun lämpärille tuosta sitten katkaisen jännitteen, syttyy häiriövalo, jopa sattus sama aika, niin toi, nyt tästä tarvitsisi ottaa pois niin kuin tästä kaikki nämä ruuvit tästä, toi kehys irti niin kuin tästä näin, toi. Ja painaa jollakin tavalla tuolta sen, näin, mutta on tämmönen tuote, mikä monesti näkyy niissä automaatio tossa sitten koteloissa tai jonkun vaikkapa kauppakeskus, koulu, joku vähän isompi mesta, niin tuossa teknisessä tilassa on joku tämmöinen niin kuin sähkökeskus, ja siinä on tämmöisiä, niin kuin, tämmöisiä R-painikkeita siinä kannessa, tämmöisiä näin tuolla, niin tämä on tämmöinen niin kuin vipu, että tuossa kun painaa näin, niin tuosta menisi näin täällä, niin tämmöisen idea se, että tulisi sitten, niin tämä tässä sitten tulee painamaan tuon resettipainikkeen tuossa pohjaan sitten näin. Mutta tämä tässä on niin kuin älyttömän pitkä, että tulee olemaan joku tämmönen tästä tuosta niin kuin poikki. Et tässä meni semmonen homma. Sähkö pois. Ihan ensi. Tuosta vielä toikin pois. Ja sitten tähän pitäisi suoraan tuohon, kattoo täältä suoraan, tuohon pitäisi sitten painaa reikäsahalla. Ja sitten kun se on tehty, niin sitten jollakin tavalla joku mittaus, miten pitkä tämä tulee olemaan. Eli jostakin tuosta sitten poikki, tämä menee tonne. Ja tämä on tämmöinen juttu, että tonne niin kuin menee sisälle näin tossa, että pystyy säätämään niin kuin hieno säätö omalla tavallaan siinä. Sitten tämä mutterin idea on varmaankin se, että se pystyisi lukitsemaan sen tuohon, ettei mikään sitä pääse pyörimään siellä. Tuolla on näin. No niin, sitten se, että millainen reikä tähän pitää porata. Niin otan tuosta näin pois vaikka tämän vastamutterin tuosta. Ja sitten katsomme näin. Mikä tämä on? Tämä on työntömitta. Eli mauseri. Noin. Tosta. Tämä tähän. Tosta kiinni. Ja lukema on tossa. Mahtaako näkyy? Se on tossa. Näkyy. 22 milliä. Se missä on toi nolla. Tämä. Toi nolla mikä siinä on. Niin sen yläpuolella on tasakohdassa toi millimetrimäärä, niin 22 milliä. No, tämmöisen materiaalin, kun tehdään reikä, niin se on väistämättä tämän näköinen tässä. Tämä on kuppiterä, eli reikäsaha. Näitä on olemassa markkinoilla millin välein. Tää on aika pieni. Vielä on pienempikin olemassa kuin tämä tossa. Tää on nyt sattumalta sama 22 milliä tossa. Tää voi tehdä sen. Niin sitten tässä niin kuin näin, vaikka tämäkin on näin, että tämä malli on semmoinen, että tähän saa niin kuin tämä tästä vaan pois, kiertää sen pois, niin on olemassa semmoinen joku salkku tai semmoinen valikoimasta, että millin välein mennään johonkin sinne 70-80 tuolla. On näin. No semmoinen huomio vielä, että sen voisi tehdä myös tämmöisellä. Tämä on joulukuusiterä. Näin. Mutta ehkäpä tämän semmonen niin hyvä puoli on se, että saa tehtyä yhdellä niin kuin terällä aika monta asiaa, mutta jos tässä laittaa niin kuin hanat kaakkoja ja vetäsee tuolla, niin sitten hetken päästä sit, niin kuin liian iso, niin olisi ongelma. Joku uusi kansi niin kuin tyyliin. Et semmonen. No niin. Sitten seuraavaksi pitäisi katsoa semmonen niin kuin täsmälleen tosta eteenpäin näin, että sitten tohon tulisi se reikä, ei tähän,
eikä tohon, vaan tähän. Ja sitä varten mulla tässä on tämmönen tikkutussi. Mä katon nyt sitten täältä näin, että mä pistän tämän muuten kiinni tämän nyt vielä tosta tohon. Ja se tulee olemaan jossakin tässä ehkä. Tossa kohtaa. Tohon kohtaan me painetaan se reikä. Näin. Ja sitten siinä on kuitenkin se, että se on niinku tämmönen pelivara, niinku siinä on periaatteessa menee vähän putiin, niin pystyy tosta tekemään sen. Okei. Makita kehi. Tosta. Ja mä teen nyt semmosen homma, että mä poran sen alkureijän tässä, siis tämän osuuden. Ja sit mä otan tämän tästä niinku pois, tämän kannen. Koska jos kävis semmonen juttu, että tästä painais täydet tonne, niin se menis sitten tohon lämpöreleensä ja se olis sitten siinä niinku hajalla. Jotenka otan tosta sen näin. Ei uskalla painaa hirveästi. Noin. Se olisi siinä. Sitten tosta pois toi homma. Nonni. Ja sit mä tosta sen... Aina sitten tästä sen painan. Läpi. Noni. Näin. Ja sitten tulee tämmöstä purua tänne. Niitten siivous myöskin on tärkeä asia. Sitten tämmönen puhallustyökalu Makitalta. Noin. Imuri, semmonen pikku imuri on toinen vaihtoehto. Tossa. Noin. Ja sitten tämä tarvitsisi laittaa sitten nyt taas tähän paikalle tämä kansi. Ja nyt mä tahon laittaa sen kuitenkin nyt sitten. Mä laitan sen kuitenkin tässä tollai suunnilleen semmoiseen kohtaan, kun se pysyvästi olisi kiinni. Noin. Ja sitten mä tossa teen semmoisen homman, että mä mittaan nyt sitten, että miten syvä siitä tulisi. No sitten se, että miten syvä tästä sitten tulisi se tanko, niin tosta samaa työkalua, niin tässä toimii näin, että tuolta lähtee myös tämmönen tommonen osa. Niin mä pistän tämän niinku tähän näin, tuolta. Pistän sen noin, vähän tossa ehkä enemmän, niin tulisi niinku tommonen ehkä jossakin, joku tämmönen. Tossa, se olisi niin kuin siinä pinnassa sitten toi homma. Ehkä vähän voisi. Noin. Tuo olisi tossa. Näin. Et se koko homman pituus olisi sitten... Sen koko homman pituus olisi tossa sitten 4 senttiä. Ja sitten tossa. Jos se on tossa, se lukema 4 senttiä. Ja se menee sen ensimmäisen millin alle, toi homma. Sitten tässä kohtaa, missä kohtaa se on siellä? 4.08. Okei, sillä ei ole sillä lailla väliä, mutta tehdäänpä näin, että se tulee olemaan sitten siinä 4 senttiä. On tämmönen homma. Okei, elikkä jos se oli 4 senttiä, niin pitää tehdä semmonen juttu, että se on niinku... Se tulee olemaan näin, että se 4 senttiä on tästä kohdasta
Mutta tämä tulee olemaan tossa. Näin. R. Resettipainike. Niin ei siinä montaa senttiä periaatteessa kyllä jää tätä tankoa. Kun tämä on valmiiksi tossa jonkun mittainen. Okei. Okay. Tosta toi ylös. Elikkä näin ja jos se nyt sit olis tässä näin, niin tosta 4 senttiä, niin se olis niinku tossa kohtaa tarttis olla sitten se, tässä kohtaa tarttis olla sitten se ton tangon se pikku levy, kun siellä päässä oli. Okei. Okay. Eli jos mä sen nyt tästä katon näin, se on tossa. Sitten se olisi tässä, niin periaatteessa se on tossa ton ensimmäisen tämmösen katkaisukohdan kohdalta voidaan ottaa se poikki. Ehkä vähän pidemmät tosta. Kyllä. Okei. Okay. Jos sen poikkasee väärästä kohdasta, niin en tiedä sitten. Joku jatkopala tohon ehkä. No joo. Mä katkaisen sen näillä, kun tämä tekee semmoista pyöreät jälkeä. Voidaan ottaa tosta se. Mä otan tosta kyllä pari tommosta niinku kierteen kierrosta ehkä tohon niinku ylimääräistä tosta poikki. Mihin lentä? Ei mihinkään. Noin, tosta tässä. Mä voisin kyllä näyttää vähän viilaa tai hiekkapaperia tohon päähän. Vai meneekö se sinne painikkeeseen? No, kyllähän sinne meni. Noin. Mut jos tässä oli idea se, että tässä oli tää pikku mutteri. Otan pois täältä sen tosta vanhasta. Noin, laitan sen tähän uuteen. Noin. Ja sitten tämä tänne. Noin. Joku tämmönen tässä niinku aluksi. Ja sit mä sen tohon laitan näin. Tossa. Okei. Okay. Noni. Tossa pituutta. Tossa on katsottu, säädetty hiukan tota. Että toi tossa on niinku lukittu tohon, että se ei mene tosta sitten enempää. Ja otanpa sitten tämän tästä auki. Koska se vastamutteri pitää sinne sitten laittaa. Näin. Jännitteet tosta on katkaistu. Ja tuolta tämä näin tohon. Ja tosta ja tänne toi vastamutteri paikalle. Noin. Ja tämä kyllä nyt ei välttämättä tämmöstä tarvitse, mutta mä pistän ihan vähän tossa kiteellä. Noin. Tulis niinku tossa. Ja sitten taas kansi kiinni. Noni. Kansi on kiinni. Tosta. Kone päälle. Ja ja mullahan oli näin. Et se oli säädetty valmiiksi liian pienelle tuon lämpörille arvo. Jotta sitten tosta se lämpörille tosta toimii. Ja voidaan sitten tällä kokeilla se homma, että kuittaantuuko se. Eli käytännössä tämä tässä häiriövalo pitäisi kohta syttyä. Ensin tämä sammuu, sit toi syttyy. Sitten kun tosta painaa näin, niin tosta sitten sammuu toi tää homma. Ja tässä oli semmonen juttu, että se tässä voi mennä. Se kyllä pitäisi tosta kohta sammua. Noin, nyt sammui.
sammui tossa ja tuolla häirivalo on syttynyt. Eli jos tosta nyt painaa näin. En oo koettanut aikaisemmin, että toimiks se tai niinku livenä tosta. Kyllä. Sammui. Sitten tosta uudestaan vaikka oikealle päin. Tosta lähtee. Ja nyt kun sillä ämpärille tossa sitten, niin on niinku kerran toiminut, niin jos se tässä menis vähän nopeammin, että mä noin tuolla painetaan tästä resettipainiketta. Noin. Toimii hienosti. Olis näin. Hätäseissi. Ei ehitty painaa. Resetti. Käyntiin. Hätäseissikin vielä toimii. Tuosta käännetään näin se ulos tuolta koneen käyntiin. Oikealle päin. Noni. Tää on näin. Tää homma niinku toimii. Ja monessa paikassa vielä on sillä lailla, että jos vaikka joku työkohde tai mesta tai joku koulun luokka tai joku muu, niin hätäseissi tuossa pohjaa, kun lähdetään niin kuin siitä työpisteestä niin kuin pois, niin tuossa toi pohjaan näin, niin sitten tuossa ei lähde mikään tai käyntiin, ottaa tuosta sen pois näin. Aivan. Ei oo. Käytä kuittaamassa näin, tuossa käyntiin, hätäseissi pois. Näin tuolla, ei lähde mikään päälle. Näin. Et semmonen homma.